Armeijamme merkittävimpien saavutusten ohella ei sovi unohtaa niitä lukemattomia rohkeita mainetekoja, joita kaikilla rintaman osilla suorittavat pienet, mutta pelottoman rohkeat partiot, joiden teot ilmaisevat suomalaisen soturikunnon kaikkein parhaimpia ominaisuuksia. Näemme tässä kärkipartion, joka pienillä moottorialuksilla seikkailee uudessa Suomessa, järvellä, jonka nimi vielä puuttuu virallisesta maantiedostamme. Partio retkeilee 40 kilometrin päähän vihollisen selustaan. Välillä vain poiketaan erään Aution saaren rantaan neuvonpitoon. Vihollinen on keksinyt partion ja antaa tulta, mutta se ei peloita, päinvastoin. Se panee eloa ja vauhtia näihin moottoripoikiin, jotka tuota pikaa kiitävät aluksillaan vihollisen asemia kohti, vastaten tuleen parhaansa mukaan. Kaukaisella erämaan järvellä kehittyy todellinen meritaistelu. Ryssä on vetäytynyt saaren sisäosiin ja poikamme nousevat maihin, todeten veneissä muutamia vaarattomia osumia, ei muuta. Mutta sitten syöksytään ranta-aukean yli Tapellan nahistamaan, sillä tapeltava on, kun tarvitaan. Edetään jo hieman pidättyvämmin. Joka paikka tutkitaan. Eihän koskaan voi tietää, missä ryssät piilevät. Kun on tavattu puhelinlinja, kytketään siihen omat kuuntelulaitteet, ja kun on kuunneltu tarpeeksi, hävitetään vihollisen puhelinverkosto kaikella mahdollisella perusteellisuudella. Johto järveen, se on välttämätön temppu. Ennen saarelta poistumista hakataan 40 vihollisvenettä kokkopuiksi. Tämän partion puuhaillessa omalla tahollaan ovat eräät toiset uskalikot pienin syöksyvenein, pakoittaneet Svea-nimisen panssarilaivan avoimeen taisteluun, jonka seurauksena Svea-parka nyt rikki ammutuin kyljin kelluskelee rantamatalikolle ohjattuna tyytyväisten valtaajien tarkastellessa kehnoa alusta. Korpisota järvirikkaassa maassa tarjoaa kaikkine yllätyksineen paljon vaihtelua. Siinä ehtii sotamies olla eri miehenä ja väliin eri mies merimiehenä. Mutta mitähän miehiä lienevät olleet ne, jotka tältäkin seudulta ovat lähteneet kipin kapin karkuun? Sitä ei meidän tarvitse tiedustella sen enempää. Jäljistänsä ryssä tunnetaan. Se pitää paikkansa nyt ja aina. Tarpeeksi huomioita tehtyään lähtevät poikamme pois. Tällainen hävitysraivo seurauksineen tympäisee joskus karaistuakin miestä. Suomen lipun siniristi venäläisen vartiotykkiveneen kannella merkitsee sitä, että alus on syystä tai toisesta vaihtanut omistajaa. Niin onkin tapahtunut. Alus kaapattiin ja kun se saatiin ehjänä suomalaisiin oikeitten immeisten käsiin, se muutettiin suomalaiseksi vartiotykkiveneeksi, joka nyt juuri lähtee suorittamaan koeajoaan. Se katkaisee matkaa hyvällä vauhdilla, solakkana ja menevän näköisenä. Ja kun se nyt on liitetty Suomen laivastoon, palvelee se oikeata asiaa, taistelee korkeamman kulttuurikehityksen puolesta neuvostovenäläistä komentoa vastaan. Sen tykkitorni on vallatusta keskiraskaasta panssarivaunusta.
Ammukset eivät ole mitään lakritsiviikkuja. Koeajo johtaa eräälle haltuumme joutuneelle tähystystornille. Kiipeämme siis sinne ja katselemme, miten Kronstadt kaukana taivaan rannassa palaa. Näillä pojilla ei ole sellaiseen aikaan. Heillä on vähän muuta toimiteltavaa. Ovatpa saaneet vihiä vihollisesta, jolloin on annettava vähän vauhtia pakoon. Lähetettyään tulisia terveisiä bolshevikeille valmistavat poikamme kuumat oltavat myöskin syöpäläisille, jotka tungettelevina ja häikäilemättöminä desantteina aikaan saavat häiriötä normaalissa elämänmenossa ja sabotoivat sopimattomalla tavalla kunnon sotilaittemme terveyttä. Puhdas paita on sentään aina puhdas paita. Puhtaudesta ja terveyden vaalimisesta siirtyvät ajatukset aivan itsestään kenttäsairaaloihimme, jossa katkerissa taisteluissa haavoittuneet soturimme saavat mitä parhainta hoitoa, alkaen huolella valmistetusta ja vahvasta ruuasta. Mutta myöskin sairaalan sijoitus ja sen kaunis viihdyttävä ympäristö ovat omansa elvyttämään ja virkistämään potilaita. Koko lääkärikuntamme, jonka ammattitaito on tavattoman korkealla tasolla, osallistuu sotasairaaloiden työhön
saaden apua etevältä sairaanhoitajatar kunnaltamme, mutta lisäksi myöskin ulkolaisilta kollegoilta. Suomalaisten sotasairaaloiden organisaatio onkin saanut osakseen kiittävää huomiota ulkolaisten asiantuntijain tahoilta, ja nyt voimme itsekin seurata eräiden tapausten käsittelyä. Muuatta vatsavammaa hoidetaan. Käsivarren lastoittaminen. Veren siirto, jonka merkitys nimenomaan sotakirurgian alalla käy alati suuremmaksi, joka on tullut pelastuksen monissa kriitillisissä tapauksissa. Potilaiden huolellinen hoito jatkuu päivästä päivään, ja suomalainen sairaanhoitajatar on urhean suomalaisen soturin täysiarvoinen kanssasisar. Ja eräänä päivänä lähtee herttaisen sisaren myötävaikutuksella elämänuskoinen kirje kotiin.